ja minä olen Sari Nuutinen ja toimin Suomen evankeliumissa. Voin vakuuttaa, että me saamme kutsua Jumalaa isäksi. Me saamme olla hänen lapsiaan ja hänellä on myös ohjelma julistus. Näin siis tuon ohjelman, tuon Pyhän Hengen ohjelmajulistuksen kantava yhteys. Ja haluan kertoa, että viimeisimmässä Espoon opetus, joka osuu siis tähän mun mielestä. Nimittäin Aurora Forma puhuu otsikolla Puhua hyvää selän takana, puhua hyvää vasten kautta. Yhteys sinne, niin saadaan se. Hän puhui siis siitä, että miten rakastava